Raamattu ei opeta siitä, että meidän tulisi tuomita tai väitellä. Mutta Raamattu antaa vahvan periaatteen ja opetuksen siitä, että me uskovina olemme Jeesuksen todistajia. Mitä kristiusko opettaa ja mitä oikeastaan tarkoittaa olla kristitty? Oletko koskaan miettinyt, voisiko usko Jeesukseen tuoda jotain hyvää sinun elämääsi? Perusasioita-sarja käsittelee juuri näitä kysymyksiä. Hei! Kiva, että sä löysit tämän videon. Täällä me käsitellään uskon perusasioita. Tänään mä puhun aiheesta, miten kertoa uskosta. Onko sulla kokemuksia tilanteesta, jossa joku on avoimesti, julkisesti kertonut omasta uskostaan? Sä oot ehkä saattanut olla sivuhenkilönä tämmöisessä tilanteessa. Tai onko sitten joku sun kavereista jakanut kahden kesken omasta uskostaan sulle? Tai kenties sä oot itse ollut jakamassa uskostasi. Uskosta puhuminen avoimesti ei ole kovin yleistä. Ja tämä ehkä johtuu siitä, että yleensä ajatellaan, että uskon asiat on yksityisasioita. Mä aikaisemmin ajattelin vahvasti sillä tavalla, että jos joku puhuu avoimesti uskosta, niin se on jotenkin outoa tai epänormaalia. Mulle tämmöiset julkiset uskon tunnustukset jossain julkisella paikalla tai bussissa, missä ikinä, niin ne meni kategoriaan oudot tilanteet. Mun elämässä ja ehkä myös sun elämässä on ollut noloja hetkiä ihan laidasta laitaan. Esimerkiksi mä muistan lapsuudesta, mä olin joku 5- tai 6-vuotias, kun naapurin poika ampui vahingossa mua ilmakiväärillä jalkaa. Ja siinä ei tullut mitään suurempia fyysisiä vammoja, mutta mä muistan ne henkiset vammat, mitä sieltä tuli, koska kun se naapurin poika oli ottamassa saapasta pois mun jalasta ja sukkaa katsoakseen, että mitä oli käynyt, niin mä joudun ikkunsekaisella äänellä sanomaan, että ei mun sukka lähde pois, koska mulla on sukkahousut jalassa. Mä joudun paljastaa ja tunnustaa siinä, että mä olin joutunut käyttämään mun isosiskon sukkahousuja. Toinen tilanne oli se, kun mä olin yhden kiinnostavan tytön kanssa kahvilla. Ja mä sain kaverilta viestin, että hei Joona, missä sä oot? Miten menee? Ja mä ajattelin näppärästi laittaa sille viestin, että hei, että mä oon täällä. Ja otin kameran puhelimesta ja olin ottamassa kuvaa. Kun mä taisin, että salamavalo välähti siinä hämyssä kahvilassa ja säikäytti kaikki lähellä olevat. Ja mulla oli nolotilanne selittää, että mitä oli tapahtunut. Mutta ehkä noloimmalta tilanteelta sillä hetkellä tuntui lukioikäisenä kaveriporukan kanssa bänditreeneissä, kun kaverit kysyi multa, että Joona, ootko sä uskovainen? Ja mä muistan sen, kun aika pysähtyi ja mun sydän alkoi pamppaamaan. Mitä mä vastaan tähän? Mä olin siinä hetkessä suhteellisen alkuvaiheessa mun uskoni kanssa. Lapsen usko oli muuttunut teinivuosien kapinoiden jälkeen omakohtaiseksi uskoksi. Ja mä mietin, että miten mä vastaan tähän. Usko oli mulle henkilökohtainen ja tärkeä asia jo silloin, mutta haasteena oli se, että se oli niin henkilökohtainen ja syvä asia mulle, että mulla oli vaikea vastata niinkin suoraan kysymykseen tai niin henkilökohtaiseen kysymykseen. No siinä sekunnin murto-osassa, kun mä tätä mietin tätä asiaa ja emmin, niin mä kuulin tämmöisen lempeän äänen sanoman, että Joona, ei siinä ole mitään hävettävää. Ja itse asiassa tämä ääni ei kuulunut Jumalalle siinä hetkessä, vaan se oli meidän bändin basisti, joka rohkaisi mua, että hei, sä voit kertoa, jos sä oot uskovainen. Ja mä sain sanottua kaikille mun kavereille siinä, että hei, joo, mä olen uskovainen. Syynä tähän epäröintiin oli varmasti nuoren miehen pelko tulla leimatuksi. Mä mietin, miten mun kaverit suhtautuu tähän asiaan. Myöhemmin mä huomasin kuitenkin, että nehän kunnioitti mun aitoa vakaumusta. Varmasti kyseessä oli myös pohdinta siitä, että oli kyseessä niin henkilökohtainen ja tärkeä asia mulle, että siitä puhuminen ei ollutkaan niin yksinkertaista tai joku pikkujuttu. Mä olin kokenut, että mä olin saanut synnit anteeksi ja rauhan Jumalan kanssa. Mulla oli ikään kuin semmoinen fiilis, että mä olin saanut lottovoiton. Ja niin kuin yleensä suomalaiset tekee, en mäkään halunnut kertoa aluksi tästä mun lottovoitosta. Myöhemmin kuitenkin mä ymmärsin, että uskossa on kyse niin iso osa mun identiteettiä, että mä voin ihan hyvin olla siitä avoin. Raamatussa ei kertota mitään tarkkoja tapoja tai metodeja, miten kertoo uskosta. Mutta sen sijaan siellä kerrotaan esimerkkejä ja periaatteita tästä. Esimerkiksi Uudessa testamentissa apostolien teoissa
kerrotaan, miten ekat kristityt Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen lähti viemään tätä sanomaa eteenpäin. Ja opetuslapset oli samoja tyyppejä, ekoja kristittyjä, jotka oli siellä Jeesuksen valmistamisen yhteydessä lähtenyt karkuun ja kieltänyt uskonsa, kun ne säikähti sitä. Eli tämä pelkokäsite oli varmaan kohtuullisen tuttu näille ekoille kristityillekin, niin kuin meillekin saattaa olla. Myöhemmin kuitenkin kerrotaan, että näille samoille tyypeille, jotka pelkäs ja kielsi uskonsa, niin Jeesus antoi tehtävän ja lupauksen, te tulette olemaan mun todistajia. Hän sanoi, että mä lähetän Pyhän Hengen, joka antaa teille kyvyn, rakkauden ja rohkeuden viedä sitä sanomaa eteenpäin. Ja itse asiassa tämä sama lupaus on annettu jokaiselle, joka uskoo Jeesukseen. Että me saadaan olla Jeesuksen todistajia. No mitä tarkoittaa olla todistaja? Mulle ainakin nämä ajatukset menee oikeussaliin tai oikeusistuntoon, missä on todistaja lisäksi tuomaria, asianajajia ja niin edespäin. Mikä on todistajan tehtävä tuommoisessa oikeusistunnossa? Todistaja kertoo, mitä hän on kuullut, mitä hän on nähnyt, miten hän on kokenut oman parhaan kykynsä mukaan. Ja tämä taas puhuu mulle siitä, että okei, uskovana, jos mä olen Jeesuksen todistaja, niin mun tulee tehdä samoin suhteestani Jeesukseen ja uskostani Jeesukseen. Mun tehtävä ei siis ole olla tuomari, joka sanoo ja latelee tuomioita, tai mun tehtävä ei ole olla asianajaja, joka väittelee muiden asianajajien kanssa syytteistä, vaan uskovana mun tehtävä on olla Jeesuksen todistaja. Raamattu ei opeta siitä, että meidän tulisi tuomita tai väitellä, mutta Raamattu antaa vahvan periaatteen ja opetuksen siitä, että me uskovina olemme Jeesuksen todistajia. Ja se on se tapa, miten me kerrotaan meidän uskosta. Uskosta kertomisen motiivina ei tulisi koskaan olla tuomitseminen tai väittelyn halu, vaan ennemminkin halu kertoa siitä, mitä usko Jeesukseen on saanut aikaan mun elämässä. Uskossahan on siis kyse siitä, mitä Jeesus on tehnyt ja vaikuttanut mun elämässä, ei mun omista saavutuksista. Siksi mä voin olla avoin jopa mun ongelmista ja haasteista, mutta mä voin myös olla avoin, miten usko Jeesukseen on niissä auttanut. Ja tämä antaa sijaa aitoudelle ja avaa keskusteluja. Se auttaa mua ymmärtämään, ettei mun ei koskaan tulisi suhtautua ihmisiin ja lähimmäisiin tuomitsevasti tai väittelyhaluisesti, vaan miten voin kunnioittaa lähimmäisiä, vaikka heillä olisikin päinvastainen vakaumus kuin mulla itselläni. Tämä on erityisen tärkeää silloin, kun mä kohtaan joskus tilanteita, missä joku torjuu mun uskoni tai torjuu mut mun uskoni tähden. Raamatussa Johanneksen evankeliumissa luvussa 7 Jeesus itse sanoo näin. Joka tahtoo noudattaa hänen, eli Jumalan tahtoa, pääsee kyllä selville siitä, onko opetukseni lähtöisin Jumalasta vai puhunko minä omiani. Ja tässä Jeesus viittaa siihen, että joka tahtoo seurata hänen jalanjälkiään, niin hän tulee näkemään sen elämässään, onko tämä homma oikeasti totta vai ei. Ja usein, erityisesti läheisten ihmisten kohdalla, niin usein ei olekaan kyse siitä, että miten usein tai miten me kerrotaan meidän uskosta sanallisesti heille, vaan tärkeintä on se, että onko meidän elämä sellaista, mikä puhuttelee heitä, ja kertooko meidän elämä meidän uskosta ja meidän uskon kohteesta. Meidän tulisi uskovina elää sillä tavalla, että ihmiset tulisi kysymään meiltä, että mihin mun toivo perustuu. Ja tämä on mulle itselleni haaste samalla. Mutta myös etuoikeus tietää, että mä oon löytänyt jonkun toivon, minkä varaan mä voin elämäni rakentaa. Ja lohdullista on myös tietää, että lopulta se on Jumala, joka vakuuttaa ihmiselle oman olemassaolonsa. Se ei ole mun tehtävä. Näin ei tapahtunut mun kohdalla, niin ei myöskään tapahdu mun läheisten kohdalla tai kenenkään kohdalla. Mutta mulla on etuoikeus ja sulla on etuoikeus olla jakamassa, olla kertomassa
miten tämä vakuuttuminen Jumalasta lopulta sun kohdalla on tapahtunut. Kiva kun katsoit videon. Seuraavat perusasioita videot löydät tästä ja kanavan voit laittaa tilaukseen tuosta. Jaathan video ystävillesi ja jos haluat lukea lisää uskosta, videon kuvauksesta löytyy mielenkiintoisia linkkejä muun muassa meidän seurakunnan nettisivuille, josta löydät tulevat tilaisuudet ja muun sisällön. Nähdään taas!